nuoret isompaa joukkoa. Mutta ne nyt varmaan vaihtelee sitten. Sillä lailla haluaa antaa aina pienelle setille sen kokemuksen. Joo. Miten ne vetää 30 hehtää? Vai onko kysyä? Mä en ole nyt edes kattanut, miten tuolla on. Sehän on ongelma, kun se tulee just niinku liigajoukkoa. Joo, parempia pelaajia. Ja niin vaikea pääsee siihen. Mä sanoin, että Arpolle sanoin sitä, että pääsee joukkoakin voi vaihtaa kaupunkia. Nyt riittää, että ei ole. Terve! Nuori! Tässä on meidän kaupunkikin. Joo. Hirveä voimaa. Terve. Se oli ottanut virkamiestä vaan. Ei mennä näitä sisään. No ei se mitään haittaa. Terve. Virkamiehet on Ainakaan Nassi Kaasasta. Terve. Tää on terve. Tässä on niinku se rynnin jatkaja. Joo. No niin. Kaikki onko sulla tietoa? Tuleeko kuinka paljon teidän porukkaa? Mitään tietoa? Tarvitaan järjestelmää. Tervetuloa. Mori. Sanotaan. Mori. Tervetuloa. Mulla meni puhut siitä. Mä vaan tynin sua. On Mikko se veksi. Meillä on joku 29 penkkiä, niin se on se itse ihan palaa. Onko se kuvat koko ajan? Joo, kiitos. Kun mä otin takin Hyvä, aloitetaan. Tervetuloa kaikki. KPK puolesta ja omasta puolesta. Meillä mä kävin tuolla pihalla kattoon, niin siellä ei näkynyt ketään semmoista, ketkä käy tuolla kaupunkitalolla kääntymässä aina silloin. Meillä on
J.P. Vuorinen on tullut tänne paikalle ja oikeastaan miksi mä J.P.tä halusin tänne, niin toimikunnassa, jäähallitoimikunnassa, jossa puhuttiin, että KPK voisi tämmöistä järjestää ja kun siellä hallitus antoi tehtäväksi niin hyödyt. Tavallaan semmoinen kysymys, että hyödyt, niin että miksi jäähalleja tarvitaan, niin niitä hyötyjä, että mitä hyötyä siitä. Niin tavallaan mä kuulin JP:tä radiossa monen Seinäjoella, mä kuulin ja se puhuu siellä liigan tulevaisuudesta ja puhuu tosi fiksusti. Siis tällainen, että pitäisi olla 3 tai niin kuin nuori kiintiö joka liigajoukkueessa ja sillä että se iso kuva, että se kehittyisi. Ja sitten me sillain JP:n kanssa tuolta Italiasta niin kuin tunnetaan, että silloin 2004 niin oltiin, JP rakensi Torinoa ja mä pelailin siellä työkseni semmoisessa Kalternissa ja Italiaksi paikan nimi oli Caldaro. Ja mä sain jouluna kenkää ja sitten mä soitin JP:lle, että pääseekö sinne Torinoon johonkin jengiin. JP siinä hommassa vähän siitä mua jeesasi. Joo, tämmöstä. Mutta mä ajattelin kertoa tästä meidän seudun jääurheiluhistoriasta semmoitteen näkökulman. Mä en tiedä, onko kaikille tuttuja tää meidän mahtava jääurheilu, mikä meillä täällä on ollut, että 1920 Mäntän historian mukaan niin 1926 tehtaan taakse Mäntänlahdelle tuli ensimmäinen jäärata. Ja sitten 1928 se siirrettiin Koskelanlammelle, että pystyttiin pelaamaan ja pelattiin jääpalloa. Tämä oli se, millä aloitettiin. Ja vuonna 1930, jos otetaan huomioon, että Jääkiekkoliitto perustettiin muistaakseni 1929, niin meillä on lätkitty jo pallolla täällä eli hyvin samoihin aikoihin johtuen tavallaan tämän seudun vauraudesta. Ja 38 oli puhuttu, että MU:n kokouksessa, että aletaan pelaa jääkiekkoa. Ja se, että tuli se sota väliin, niin sitten siihen jääkiekkoon päästiin vasta 47. Sodan jälkeen rakennettiin taloja ja sitten 47 niin vaihdettiin sitten jääpallosta jääkiekkoon. Ja 50 saatiin se ensimmäinen kaukalo ja sitten liityttiin Jääkiekkoliittoon 50. Et semmonen niinku se. Ja sitten 50-60-luku niin MU ja Valo huikeata menestystä. 68 Hynttyyt yhteen, tavoitteena SM-sarjan nousu ja siitä sitten jäätiin rannalle. Sitten se 70-luku muualle tehtiin jääratoja, tekojääratoja, tänne ei. Mä sanoin JP:lle, että meillä olisi täällä niin Rauman Lukko, jos me oltaisiin saatu 70-luvulla tekojäärata tänne. Että meillä on semmoinen henki täällä. Ja nyt se 70 ja 80 luku mentiin sillain luonnonjäitten armoilla. Ja tää pyhättö, missä nyt ollaan, niin tää on tämän Mäntän niin kuin tämän talkoohengen tulos. Eli silloin niin kuin kiapolaiset pisti jäähallitoimikunnan pystyyn ja tää saatiin aikaiseksi. Ja täällähän on huikeita tarinoita, on niitä työväentaloja tehty silloin 1900-luvun alussa talkoilla ja täällä on semmoista mehenkeä ollut aina. Ja nyt tosiaan niin jäähalli on päätöksessä ja me ollaan uutta kovasti suunniteltu ja toivottavasti semmoinen saadaan. Ja toiminta on tällä hetkellä noususuhdanteessa ja tämän illan peli, kun näette sen, niin kertoo, että täällä hallissa on porukkaa. Ja junnun määrät on kasvussa ja iloinen ilme on ainakin täällä hallissa. Vaikeat viikolla. Ja sitten annetaan puheenvuoroa JP:lle. No niin, kiitoksia Harri. Otin tuohon oikein paperillekin asioita. Sitä on niin paljon, mitä tässä voisi sanoa, mutta jätetään nyt se kuitenkin siihen aikaan, joka Harri on mulle antanut. Ja tosiaan omastakin puolesta tervetuloa tähän tilaisuuteen. Tämä on lämmin paikka, tämä on hienoa tässä kahviossa aloittaa tämä ottelu. Mä olen tosiaan Jukka-Pekka Vuorinen ja tehnyt työkseni tätä urheilua 31 vuotta ja se päättyy nyt noin viikon päästä tältä erää. Ja sitten mä siirryn konsultiksi, ne tienaa yleensä aina paremmin.
Ehkä katsotaan mitä tulevaisuus tuo tullessaan, mutta mulla on yksi toinenkin jäähalliprojekti menossa, jossa mä jelpin jäähallien osalta. Mä olin tosiaan silloin aikanaan verin Torino olympialaisten jääkiekkoprojektia, vastasin siitä ja silloin siinä ohessa oireiltiin paikallista jääkiekkoseuraakin ja siinä yhteydessä tultiin keskusteltua niistäkin asioista ja jäähallisuunnittelussa on auttanut ja tietysti kun mä olen aikanaan ollut 12 vuotta myös Jääkiekkoliiton toimitusjohtaja, niin mä olen aika monessa jäähalliprojektissa ollut mukana sitten niin jääkiekkosäätiön puolelta antamassa lausuntoja ja sillä tavalla tunnen aika hyvin tämän kentän. Ja tosiaan niin mun paras urheilusuoritus, vaikka mä liigassakin kyllä pelasin, niin oikeastaan oli A-nuorten SM-sarjan maaliteko kuninkuus ja me oltiin tasapisteessä tuon herran kanssa, kun paita on tuolla katossa numero 16. Mulla oli 2 syöttöä enemmän, niin musta tuli maalintekijä kuningas sitä kautta ja Rike jäi sitten ikään kuin kakkoseksi, mutta samassa porukassa pelattiin ja aikanaan yhteistä historiaa. Mutta tosiaan niin kuin sanottu, niin mä oon tämän ammattilaisjääkiekon kanssa ollut tekemisissä nyt viime vuosikymmenen ja se on tietysti ihan eri maailma mitä on tää amatöörijääkiekko ja se täytyy aina muistaa. Mä törmään siihen niin useasti siihen, että mietitään aina kun puhutaan jäähallin rakentamisesta, että no niille jääkiekkoilijoille ja sitten se ammattilaiskiekko, siellähän tapellaan ja raha on isossa osassa. On täysin eri maailmoista kyse ja se täytyy muistaa, että silloin kun puhutaan tämmöisestä paikallistason hallista, niin sitä tehdään jollekin ihan muulle. Ja tilastot sanoo kuitenkin, että tietysti on kuntakohtaisia eroja, että 60% jäähalleen niin kuin ajasta menee jääkiekolle ja se 40% kaikelle muulle. Eli kyllä tässä on kyse isosta projektista ja siinä mielessä niin sillä on monenlaisia merkityksiä, mitä tämmöiselläkin halliprojektilla tälle paikkakunnalle voi olla ja siitä on tänään tarkoitus puhua. Otin tuosta vähän, vielä kun te olette kuntapäättäjiä, niin mä ymmärrän hyvin teidän haastavan tilanteen. Mä oon läheltä saanut seurata, mun vaimo on ollut 20 vuotta kuntapäättäjä ja aina sitä priorisointia käydä läpi ja sitten vastakkainasettelua, sitä tai tätä, että olisi tärkeimpääkin rakennettava. Se on haastava tehtävä ja kuitenkin sitten kun puhutaan siitä, että mikä merkitys niin kuin tämmöisellä hallilla ja sitä, että saadaan nuoriso liikkumaan ja tietysti vanhemmat kansanterveydelle on, niin sehän jää semmoiseksi korulauseeksi hyvin helposti. Kaikkihan on samaa mieltä, että urheilu on hyväksi kansanterveydelle ja säästetään sitä tai tätä, mutta harvoin niin kuin päättäjät kuitenkaan pystyy sitten sitä päätöstään tekemään niin kuin siitä näkökulmasta, että totta kai me tämä tarvitaan, kun sillä on tätä ja tätä vaikutusta ennaltaehkäisevää ja säästetään erilaisissa asioissa. Mutta se ei konkretisoidu sitten kuitenkaan niissä päätöksissä. Aina on joku tärkeämpi asia. Mä otin tuossa muutamia kaivoin asioita ja en tiedä milloin viimeksi olette liikuntalakia lukenut, mutta siellähän sanotaan näin, että kuntien tulee luoda edellytyksiä kuntalaisten liikunnalle kehittämällä paikallista ja alueellista yhteistyötä sekä terveyttä edistävää liikuntaa. Tukemalla kansalaistoimintaa, tarjoamalla liikuntapaikkoja, järjestämällä liikuntaa ottaen huomioon myös erityisryhmät. Ja tämä on nimenomaan se asia, mikä pitää muistaa, että se on kuntien tehtävä tarjota näitä liikuntapaikkoja. Ja tuun kohta siihen, että kun sanotaan, että onhan täällä jäähalli, mutta te kaikki tiedätte sen tilanteen. Ollaan haastavassa tilanteessa kuntien osalta, kuntarakenteen muutos on tulossa tai mahdollisesti tulossa, mikä sitten se lopputulos onkaan. Ja toki näillä asioilla ne hämmentää kuntapäättäjää ja niillä on paljon vaikutuksia sitten tulevaisuuden osalta. Mutta ihan varmaa tulee olemaan se, että urheiluseuroilla on entistä vahvempi merkitys tulevaisuudessa siinä, että minkälaisia palveluita seurat pystyy ja tämä kolmas sektori yleensäkin tarjoamaan myöskin niin kuin kunnan hoidettavaksi määriteltyjen tehtävien osalta ja sillä tulee olemaan suuri vaikutus näissä asioissa.
Ja tämä kansanterveysnäkökulma, siitä löytyy varmaan paljon parempia puhujia Jyväskylän yliopistosta, liuta ihmisiä, jotka osaa kertoa, mitä liikunnalla voidaan kansanterveyden osalta, minkälaisia vaikutuksia saada aikaiseksi. Mutta jos nyt mietitään se, että mihin suuntaan tämä nuoriso on muuttunut, ylipaino on tullut, entistä enemmän istutaan paikallaan, vähemmän liikuntaa, diabetes, kakkostyypin diabetes lisääntyy. Kyllä mulle oli aika yllätys, kun mä parikin eri tutkimusta löysin, että välillisine vaikutuksineen se on 120 000 euroa per tunti tälle yhteiskunnalle. Yli miljardi, 1,2 miljardia, mitä ne vaikutukset on sen hoitamisen osalta, kaikki ne välillisine vaikutuksineen. Se on valtava rahamäärä. Jos me pystytään vaikuttaa siihen, että sitä pystytään ennaltaehkäisemään, niin onhan sillä erittäin merkittävä yhteiskunnallinen vaikutus. Vaimosukulaiset on tuossa Kolhossa ja siellä on isäntä, jolla on molemmat jalat amputoitu diabeteksen takia. Ja se, että munuaiset on pysynyt kunnossa, niin lääkärit on sanonut pelkästään sen takia, että aktiivisesti nuorena harrasti liikuntaa ja tietysti vähän vanhempanakin. Ja se on se asia, mikä on edesauttanut siihen. Ja nämä on sellaisia asioita, jotka niin kansanterveyden kannalta on ihan oleellisen tärkeitä. Ja ennen kaikkea nyt pitää ajatella lapsia ja nuoria. Silloin kun puhutaan jäähallista, niin kyse on siitä, että me saadaan nuoriso liikkumaan. Ei ole kyse vain pelkästään pojista, tytöistä. Ja jäähallithan pitäisi olla sellaisia paikkoja, että ne on niin kuin kunnan osalta kerää yhteen laajemminkin joukkoja. Toki silloin kun puhutaan tämmöisestä hallista, jossa ei ole olosuhteita, on nyt pieni kahvio ja ei paljon muuta, niin eihän tässä voi tapahtua semmoista yhteisöllisyyden kehittymistä, mitä jossain vähän paremmassa hallissa. Ja toki silloin kun puhutaan jostain Mänttä-Vilppula-kokoisesta kunnasta, niin talous on rajallinen, ja jos hallipäätöksiä saadaan, silloin tietyt raamit, että se halli, millä rahalla se halli pystytään rakentamaan. Aina pitää muistaa se, että kun halleja rakennetaan, niin sinne pitää tehdä sellaiset ratkaisut, jotka auttaa laajemminkin erilaisia ryhmiä ja sinne saadaan tiloja, jotka kokoo sen nuoriso, joka muuten lorvii jossain muualla, tai sitten ehkä muillekin urheilulajeille kuin pelkästään näille jääurheilulajeille. Niitä on hyödynnetty. Meillä on esimerkkejä Suomessa paljon. Katsomoiden alusta alaosat on huomioitu juoksijoiden osalta. On saleja, on kuntosaleja, on voimistelusaleja ja ihan yhtä lailla tytöt huomioidaan. Ja niin kuin sanottu, että aina kun uusi halli tulee, niin sehän niin kuin kumuloi sitten muuta ja uutta liikuntaa. Eli sillä tavalla niin syntyy se tilanne, semmoinen niin kuin positiivinen efekti, että nuorisoa tulee lisää lajien harrastamisen piiriin ja sitä kautta saadaan sitten taas niin kuin virkistettyä sitä toimintaa. Täällähän on nyt paikallinen seura Karin johdolla niin on kantautunut tuonne pidemmälle eteläänkin se positiivinen kierre, mitä täällä on alkanut tapahtua. Ja pikkusen on tuotu vähän uuden tyyppistä tekemistä ja vähän sitä viestintää ja mediaa lisää mukaan. Ja ne on niitä positiivisia asioita, millä yritetään kehittää sitä paikallista toimintaa, koska kuitenkin tämmöiset liikuntapaikat kuin jäähallit, niin nehän on tärkeitä, ne on nuorille perheille, jotka taas lisää sitten sitä muuttohalukkuutta paikkakunnalle. Kyllä ihmiset tänä päivänä katsoo hyvin tarkkaan, mitä palveluita paikkakunnalla on tarjota. Ja silloin tämmöiset harrastusolosuhteet, jotka tosiaankin voi meidän lapsille ja vaikka heille itselleenkin niin tarjota mahdollisuuksia olla ja viettää sitä aikaa, niin ne on hyvin merkittäviä. Ja onhan se missä tahansa urheilulajissa, joukkuepelissä erityisesti on nähty tämä niin kuin sosiaalisen vuorovaikutuksen merkittävä lisääntyminen. Joukkueiden sisällä syntyy perheiden kesken yhteisöllisyyttä ja syntyy monennäköistä uutta aktiviteettia. On tuolla useammastakin seurasta kuullut, että on niin kuin toimintatapoja muutettu, että ei ole enää niin, että lapset pistetään esimerkiksi jäälle harjoittelemaan ja
vanhemmat roikkuu jossain kahviossa ja viettää sen pari tuntia siinä tekemättä mitään. Siellä on syntynyt porukoita, jotka lähtee lenkille yhdessä, ne aikuiset, tai tekee jotain muuta harrastustoimintaa. Ja näähän on semmoisia erittäin positiivisia niin kuin yhteisöllisyyden rakentamiskeinoja, joita tämmöinen niin kuin toiminta, mitä tälläkin alueessa tehdään, niin tuo mukana. Kun mietitään sitten vielä niin kuin urheiluseurojen näkökulmasta sitä, että mitä paikkakunnalla, mitä vaikutusta sillä voi olla. Toki silloin kun puhutaan tämän kokoisesta paikkakunnasta, vaikka tuossa jo vähän puhuttiin Rauman lukkoilmiöstä, niin ne on tietysti semmoisia, mitä voi tapahtua, kun asiat menee oikealla tavalla. Mutta jo itsestään se, että syntyy tämmöinen niin kuin positiivinen viesti ulospäin siitä, että tuolla tehdään hyvää toimintaa, niin sehän vaan lisää sitä, että myös muilla paikkakunnilla se niin kuin haaste sinänsä luo jo uuden kiinnostuksen sille, että meidänkin pitää tehdä asioita paremmin. Puhutaan edelleen tästä samanlaisesta kierteestä, joka syntyy positiivisen tekemisen kautta. Ja se sama kierre syntyy sitten paikkakunnan sisällä, että mekin halutaan meidän lapsi viedä sinne seuraan, kun siellä tehdään asioita näin hyvin. Eikä ne ole mitään sirkustemppuja ja ei niitä noilla ruseteilla saada aikaiseksi, vaan kyllä ne on sitten raakaa työtä ja sitä, että se valmennus ja se lasten ohjaus on kunnossa siinä seurassa ja sitä kautta se toiminta viestii. Toki on hyvä, että kerätellään ihmisiä ja tehdään vähän sirkustemppujakin väliin. Myöskin pienellä paikkakunnalla niitä asioita voi tehdä sillä tavalla. Mutta kuitenkin se itse toimintahan se ratkaisee ja se laatu mitä pystytään tarjoamaan ja sitä kautta miten se sana niin sanotusti kiirii eteenpäin. Se, että täällä seura on lanseerannut tämmöisen vision, että kaikkein paras kasvattajaseura, tai olisiko tämä tässä tapauksessa missio, elämän tehtävä tällä seuralla, niin se on aivan upeata kuulla, koska se on iso 3 sanaa. Kaikkein paras kasvattajaseura 10 vuoden sisällä, en tiedä, jostain luin, että se oli 10 vuotta, mutta se on oikein hyvä tavoite, koska silloin kun millä tahansa se seura pienempi tai isompi on selkeä tavoite ja silloin kun ihmiset sitoutuu siihen, että nyt aletaan tekemään asioita tuon tavoitteen mukaisesti, niin silloin se aiheuttaa sen positiivisen kierteen. Aina sanotaan, että se päämäärä ei ole hienoin, vaan se matka. Ja silloin kun tälle matkalle lähtee seura, niin se on parasta mitä voi syntyä, koska se matka itsessään aiheuttaa positiivisia tapahtumia. Ja se on niin kuin hyvin oleellista tämmöisessä asiassa, että tehdään sitä päämäärätietoisesti. Ja nyt silloin kun tehdään tämmöinen missio itselle ja lähdetään rakentamaan sitä toimintaa siltä pohjalta, niin se on selvää, että siihen vaikuttaa monet tekijät. Ja niin kuin tässä Mänttä Vilppulan tapauksessa, niin kyse on siitä, että mitä tässä hallissa on sellaista, joka voisi edesauttaa sitä mission suorittamista. Ja kyllä se vaan kieltämättä kylmä tosiasia on, missä tilanteessa täällä nyt ollaan, että se ei auta sitä hirveästi. Toki on hienoa, että on harrastuspaikka ja siinä mielessä pystytään pelaamaan niin kuin tänäkin iltana, mutta paljon teillä on haasteita edessä tulevaisuudessa, että tämän hallin kanssa kovin pitkään pärjää. Sen takia mä koen ja tietysti tiedän, että vaateet on paljon, mutta koen, että on erittäin tärkeää, että tämä hanke menisi täällä eteenpäin ja silloin te pystytte luomaan tämmöisen positiivisen kierteen tälle paikkakunnalle ja ihan varmasti se edesauttaa ja auttaa monessa välillisesti ja välittömästikin monessa asiassa tätä kuntaa. Ja tämän laman keskellä, kun aina sanotaan, että kaikki hyvät asiat pitäisi yrittää rakentaa ja pohjustaa laman aikana, koska sitten ne saa lentoon, kun se positiiviset ajat koittaa. Ja mä uskon, että tässä olisi ihan samanlainen asia, että nyt voi olla vaikeaa, mutta jos päättäjät osaa tehdä kauaskantoisia päätöksiä ja nähdä asioita eteenpäin pitkällä tähtäimellä, niin se varmasti tulee tämänkin kunnan eduksi päätymään ja sitä kautta auttamaan teitä kaikkia täällä ja sitä kautta taas koko suomalaista urheiluelämää ihan yhtä lailla kuin sitten ihan tästä isommasta perspektiivistä kansanterveyden näkökulmasta
pienellä tasolla täällä. Ja hallin tarvehan täällä on kuitenkin ilmeinen, että se mitä nyt on kuullut että kovempi syystuuli kun tulee, niin katto voi lähteä. Ja Karri kirjoitti jossain, että silloin ei repee vaan parkut, vaan koko katto sitten saman tien. Niin ollaan tilanteessa, että teillä on tavallaan vähän niin kuin selkä seinää vasta. Ja mä ymmärrän myöskin sen, että moni tässä taloudellisessa tilanteessa kyseenalaistaa sen, että tarvitaanko täällä nyt halli tällä paikkakunnalla ja voisiko siinä tehdä jotain kuntien välistä yhteistyötä. Mutta kyllä se, silloin kun vanhemmat alkaa ajamaan ympäri maata, vaikka kyse olisi 30 kilometristä, niin ei se ole kyllä hyvä asia pidemmän päälle. Ja siinä mielessä nämä liikuntapaikat pitäisi olla lähellä ja saada tämän hyödyksi. Mutta no niin. Joo, tämmöisillä sanoilla mä haluaisin omalta osaltani tukea tämän hankkeen eteenpäin menoa ja jatkossakin auttaa, jos se mahdollistaa, ja tuoda asiantuntemusta tälle paikkakunnalle sitten näistä muista projekteista ja kokemuksia, koska kuitenkin tämmöinen hallirakentaminen, vaikka Suomessa on aika paljon sen osalta osaamista, niin on kuitenkin aika haastava, koska silloin kun ne päätökset tehdään, ne on pitkäkestoisia ja virheitä kannattaa välttää, jos siinä asiantuntemusta pystyy käyttämään hyödykseen, ja siinä mielessä niin se kannattaa kyllä huomioida sitten tältä osin. Mutta jos tältä erää mä oon tässä kysymyksien varalle tai ollaan seuran kanssa ja näillä sanoilla, niin toivon, että pystytte olemaan positiivisia tämän projektin osalta ja katsomaan eteenpäin ja näkemään ne hyödyt, mitä sitten tälle paikkakunnalle voi. Kiitoksia. Kiitos. Jos Kari otetaan kysymyksiä hetken päästä, niin Kari Paavola edustusjoukkueessa on valmentajana näyt sitten koko kansalle. Siellä on 2000 katselijaa ollut aina näissä nettilähetyksissä, eli aina kun mennään ja katsotaan uudestaan, niin sinne tulee kirjaantuminen ja 2000 kertaa näitä seurataan näitä meidän. Kari Paavola tosiaan on edustuksessa niin valmentajana ja on johtokunnan jäsen, ja Kari tuli johtokuntaan 2 vuotta sitten samaan aikaan kun mä tulin, tai 1,5 vuotta sitten, ja Kari toi semmoitteen erittäin tärkeän pointin, mitä me nyt noudatetaan, niin Kari sanoi, että me tarvitaan koulutetut valmentajat, ja oikeastaan silloin 1,5 vuotta sitten siihen me niin kuin lähdettiin panostamaan, että jos me jotain tänne ostetaan, niin me ostetaan valmentaja, joka opettaa niitä meidän nuoria pelaa. Että vaikka meillä nyt oli yksi australialainen, mutta se tuli ihan väkisin, vaikka sanottiin, että ei tarvitse tulla, niin se tuli kuitenkin. Mutta jos sä Kari illan ottelusta, niin kun me seurataan sitä, niin kerrot siitä. Joo, tämä voisin kertoa vähän vuoden puhutusta niin muille paikkakunnille poikien viemisestä ja näin, niin mä itse joudun puskaa omaa poikaa tuossa 3 vuotta, kun seuraa tai joukkuetta täällä sopivaa ikäryhmää, niin se on äärettömän raskasta. 3 kertaa viikossa käy treenissä esimerkiksi Ruovedellä tai Orivedellä tai Keurulla ja sitten pelit päälle, niin ei oikeastaan kyllä mitään järkeä. Nythän meillä on todella hyvä tilanne, niin seuran sisällä niin meillä on, taitaa olla joka ikäryhmässä pois lukien A-joukkue. Kun vertaan näihin muihin naapuriseuroihin, niin siellä on panostettu pelkästään edustusjoukkueiden kokoamiseen ja pelaamiseen, niin heillä on enää 2 juniorijoukkuetta ja edustusjoukkueen jäljellä. Mutta täällä onneksi Harri tuli silloin tänne remmiin mukaan ja se ymmärti, että mitä täällä tarvitaan. Ja panostettiin äärettömän paljon junioritoimintaa ja nyt meillä on todella hyvä junioritilanne ja edustusjoukkueellakin on hirveä flow päällä tällä hetkellä. Niukkoja tappioita on tullut, mutta koko ajan kehitetään ja mennään eteenpäin. Nyt on illan ottelu naapuriseuraa vastaan J. Ilvestä. Ja tiukka vääntö tulee edelleen, että mä en ihan tarkkaan mitä viikolla on tapahtunut, kun mä oon Tampereella vuorotöissä, niin oon päässyt reeneihin. Ja kyllä mä uskon, että hyvä peli tulee. Ja oli hienoa, kun saatiin Jääkiekko-liitosta tänne henkilö puhumaan. Ja jos jotain kysymyksiä on jotain, niin haluaisin vastata tässä kaikkea, niin täytyy lähteä tuonne.
mä kysyn ensin sitten kaikki tuossa, niin mua kiinnostaa tuo edustuksen kokoonpano nyt, niin paljonko siinä on näitä beimereitä nyt? Vähän tänään 6 poikaa. 6 nuorta? Niin. Joo. Sarjatilannetta joukkueiden Meillä ollaan tällä hetkellä väärässä päässä viimeisen. Tää Jämsäkuussa. Meidän yläpuolella. Heti meidän yläpuolella. No se tosiaan, että meillä on ihan tullut maalin 2 tappioita on suuri osa näistä. Ja me ollaan pelissä oltu hyvin, mutta nuori joukkue on ja se tarvii tietenkin tappioitakin, että opitaan voittaa sitten jollain muotoilla. Tässä on tämmöinen tilanne, että jäähallista varmaan on aika paljon puhuttu tänään ja tullaan varmaan puhumaankin, niin semmoinen kommentti, kun tässä nyt on tässä kuntapolitiikassa ollut aika pitkään mukana ja siis jäähallista ei ole koskaan ollut positiivista mielipidettä eikä negatiivista. Että hyvä kuin on, mutta mä en nyt koskaan esimerkiksi luistellut tuolla jäähallilla. Luistelu on paljon, mutta ne oli joka tuolla aina peleissä. Ja nyt täällä jäähallissa. Niin yksi mikä kannattaa ottaa mun mielestä huomioon Mäntsä-Vilppulassa, jos puhutaan uudesta jäähallista tai vanhan hallin korjaamisesta tai mitä tahansa, niin mitenkä sen saa positiivisemmaksen asian niiden korvissa, joilla on tämmöinen negatiivinen ajatusmaailma. Niin yksi on ainakin se, että pyritään laajentamaan sen jäähallin käyttöön niin kesällä kuin talvella. Talvella täällä ei niiden, jotka on tätä jäähallia vastaan, niin niiden mielestä täällä jäähallilla ei luistele kukaan muu kuin KPK. Ja kuntalaiset tunti mailan kanssa, tunti ilman mailaa sunnuntaina. Tää on niinku se viesti tuolla kyllä. Mä sanon tähän yhden mielen, että toisaalta se on hyvä, että tilanne on tämmöiset, että ei välttämättä kuntalaiset pääse. Tämä on vähän mun mielipide. Että meillä on joukkoja niin paljon seurasta, että menee se jääaika oikeastaan heille. Ja sitä kun nyt verrataan niin tuonne esimerkiksi Ruovelle, siellä on 2 juniorijoukkoa ja edustusjoukkoa. Siellä on tyhjää tilaa vaikka kuinka paljon. Nyt me pystytään käyttämään se jäähalli, tai mä ajattelin, että on hyvä, että on joukkueita äärettömän paljon, että jääajasta on tavallaan pula. Onko se tähän kommentoida? Joo, kommentoida. Mä asun 31 sekunnin päässä tästä jäähallista, niin tää on tyhjänä tää jäähallipäivä. Niin päivä, joo, niin, joo, niin sinne teidän pitää panostaa, että tänne pääsis niinku luistelee ja lätkii kiekkoon. Ne junnut just, joku tässä sanoi, että parempi kun ne on täällä kuin tuolla kylällä, niin niitä kun alkaa ottaa pattiin joku asia, niin ne pääsee lätkiin kiekkoon tuohon laittaa. Mä tiedän, että se on aika hyvää terapiaa. Täällä ei yhtään kaukaloa mennään Mänttässä tän lisäksi. Joo, ja sitten otetaan uutta puheenvuoroa. Voisinko mä kommentoida? Joo, siis mä oon ihan samaa mieltä, että näissä tehdään niin virhe näissä jäähallisuunnitelmissa aina. Se johtuu siitä, että jääkiekkoväki on aina se vahvin, joka ajaa sitä jäähallia. Silloin unohtuu ne muut käyttäjät, jotka vois siinä hallissa olla liian helposti. Ja mun mielestä urheilu pitäisi yhdessä ajaa niitä asioita. Niin kuin mä sanoin tuossa puheenvuorossa jo aikaisemmin, että pitäisi rakentaa sillä tavalla, että siellä on paljon muita tiloja, joita käytetään aktiivisesti. Sinne voi rakentaa muillekin lajeille tiloja lisäämättä tätä jänneväliä, joka sitten maksaa yleensä siinä enemmän. Vaan hyvällä suunnittelulla niin voidaan saada paljon käyttäjiä. Ja sitten se koululiikunta, sitä ei voi niinku milloinkaan ylipuhua. Siis tänä päivänä koululiikunta on mennyt niin väärään suuntaan kuin se on mennyt. Ja silloin ne päivävuorot myös jäähallissa, niin pitäisi käyttää ainakin tiettynä aikana sitten koululiikuntaa. Ja koulujen pitäisi olla aktiivisia siinä. Ja myös seurojen koulujen suuntaan, että se vuorovaikutus syntyy. Joo, ja täällä se Ilva. Joo, kaikkeen muunkin rakentamiseen niin se raha aina tulee esille sitten. Ja hän kysyisin niin nuorisolta tuossa, että minkälaista loppausta Jääkiekko-liitto tekee tänne valtiovallan suuntaan, että myös siellä ymmärretään tämän liikunnan merkitys kansanterveyteen ja muuhun. Että mekin tässä sitten
joka tämänkin hankkeen osalta on avainasemassa, että saataisiin sitä rahoitusta myös valtion suuntaan. Joo, sen verran tosiaan, vaikka mä oon ollut SM-liigan, joka on oma osakeyhtiön toimitusjohtaja, mä oon myös Jääkiekkoliiton hallituksen jäsen ja myös tekemässä Jääkiekkoliiton uutta strategiaa. Sillä tavalla tunnen ne asiat. Jääkiekkoliitolla on tuonne opetuskulttuuriministeriöön erittäin vahvat ja hyvät suhteet tänä päivänä. Ja sieltä kyllä sitä kautta se raha, mitä irti voidaan saada, niin yritetään saada. Kaikkia uusia hallihankkeita, niin jos niitä niin kuin paikallistasolta liiton suuntaan lopataan, niin myöskin pystytään ehkä vähän nostamaan sitä valtiona. Tokihan se riippuu, meneekö se paikallisten ely-keskusten kautta vai meneekö se suoraan, sehän sitä hankkeen laajuudesta kiinni. Mutta kyllä sieltä niin tänä päivänä edelleen pystytään aika hyvin auttamaan. Jos tämäkin hanke tässä saadaan, niin sehän on noin lähtökohtaisesti 30% se valtionapu niin kyllä se tänne paikkakunnalle ilman muuta, niin uskoisin, että riippuu tietysti jaettavista rahoista, mutta kohtuullisen isona sitten saataisiin. Mä oon ymmärtänyt, että tässä tämä yhteys Jääkiekkoliiton asiantuntijoihin tuolla hallipuolella, niin myöskin on olemassa ja hyvä sillä tavalla. Ja sitten Seppo. Onko niitä laskelmia on tullut? Paljonko valtion osuutta, tuleeko rahoitusrahoja? Joo, siis mä tarkennan tässä, että se jäähallitoimikunnan työ on niin kuin kesken tai ihan nyt mitä kalkkiviivoilla ollaan, että sieltä tulee ja Niklas Pokin kanssa olin eilen yhteydessä ja hän on näiden musiikkijuhlien taiteellinen johtaja ja sanoin, että istutaan salas, että katsotaan sitä kesäkäyttöä ja kerroin hallihankkeesta, niin sanoin, että mahtavaa, saadaan sinfoniamahti halliin. Kyllä sieltä puolelta sitä kesäkäyttöä on mieltä. Jani. Olisin vaan tuohon mitä kaikki otteet sitä, että hallituksella mahdollisimman paljon käytössä, niin eikö se ole, jos en nyt väärin ymmärrä, niin se päiväkäyttö, mitä olisi mahdollista niin nuorten käyttää, että eikö se ole kaupungissa käytännössä kiinni, että kaupunki antaisi vapaa vuoden. Eihän päivällä ja täällä kauheasti olla koko ajan täyttä, niin päiväsaikaa ennen 3 ja 12-15 välillä. Se taitaa olla. Ei sitä kaupungista ei. Tähän kommenttina vaan, että ei se ole kaupungista kiinni. Mä tarkoitan sitä, sitä laajempaa hyväksymistä tai sanotaan positiivista ajattelua, niin sitä, että se olisi ihan tavalliselle jätkällekin auto. Että se voisi tulla päivällä lätkiin. Tyttö, poika, mies, nainen. Että ei se tarvitse olla koululainen. Kaupunkilla. Ei, kyllä, mutta kaikille, mutta kun tänne on tietty maksu, mikä maksaa tunti, niin se pitäisi kaupungista varmaan valvoa. Poliittinen päätös. Niin. Sieltä. Nämä hankittiin joku vuosi niin oman tiedon mukaan niin nämä kurlihyvet ja onko ne edelleen täällä ja saisiko niille semmoista päiväkäyttöä? Joo, seurajohtajana työn alla. Meillä asuu Pudaslahdella saksalaiskielinen kaveri, joka osaa kurlingia ja se on työn alla. Tässä niin sanotusti tämmöinen talkoopuulaakin johtamisessa, niin ne syklit, että mitä saadaan niin kun tämä homma toimii, niin se on pidempää kuin tavallisessa. Että nyt me tällä hetkellä KPK kasvaa, me saatiin taitoluistelu ylös, taitoluistelu oli tärkeämpi kuin kurlinkin, mä panostin siihen taitoluisteluun, nyt aika menee oikeastaan jäähalliasioissa, että se, niin kun se, että me kasvetaan tällä hetkellä niin kun talkoopuulaa niin räjähdysomaisesti. Että yhtään nopeampaa ei pystytä enää kasvaa, muuten tulee riitoja. Se on tällä hetkellä tilanne. Yleensä naapuriseurassa on niin sanottu mailapelivuoro esimerkiksi, ja ne maksaa joku muu taho, mistä kaupunki tai halliyhtiö antaa vapaaseen käyttöön. Siellä on tietyt edellytykset, millä sen saa kypäräänpakollinen ja tietenkin luistelu ja maino. Tänään voisi ihan tunnin vuoroa heittää silloin tällöin pääsisi nää kuka tahansa luistelee esimerkiksi ilman maivaa. Anneli? Niin, että meilläkin on esimerkiksi syyslomaviikoilla ja hiihtolomaviikoilla hallissa on mailaviikkoja olemassa. Eikö
siinäkin on sellainen käytäntö, joka on jo tietyllä tapaa olemassa, mutta voidaanko sitä ottaa laajempaan käyttöön, niin mielestäni se olisi mahdollista. Tässä on liikuntapuolelta tulee Aavejärveltä ja kumppaneilta, niin tulee tämä turvallisuuskysymys, vastuukysymys. Ne on ne jännimmät siellä, miksei se on niin jo käytössä. Millä kriteereillä se saadaan sellaiseksi, että siitä tulisi sitten semmoinen ns. Joka miehen naisen vuoro? Mehän tätä kylää johdetaan. Pistetään vaan tapahtuu. Onko kysymyksiä? Timo Tukia, mikä sä nostit kättä, niin anna kuulua vaan. Mitä sä? Tähän on. Mä istun täällä ihmettelen. Mä oon tehnyt joskus helvetin hyvän päätöksen, kun mä olin silloin Vikin puheenjohtaja Vilkkulan Kiekon ja Kiekon kanssa, kun me tehtiin tämä KPK, reilu 10 vuotta. Siitä tää on lähtenyt pikkuisen. Siitä se nousu lähti. Siitä se nousu lähti, jo saatiin niin tää Junnu noin pinnan niin järkeen, niin oli päässä paikassa. Kyllä tää hyvä näyttää, kun vähän jostain vielä rahamustissa. Ylimääräisiä tukia. En huomannut sanoa, löysin tuommoisen vertailun jostain, että Nokialla, siis jos on 32 000 asukasta, niin siellä uimahallissa on vuodessa 120 000 kävijää ja se on 12 € per asukas se käyttökustannus. Liikuntahalli 30 000 kävijää ja 9 € per asukas ja jäähallissa 60 000 kävijää ja 6 € per asukas. Että kyllä nämä yleensä niin kuin sillä tavalla on kustannustehokkaita tässä mielessä nämä jäähallit, että kävijöitä on paljon ja niin kuin sanoin, että uudet rakennukset aina kumuloista lisää. Niin, kun sanoin jo, että asun 31 sekunnin päässä, niin kyllähän tässähän se tulee just, että uimahalli menee 80 kiinni, niin täällä pelataan vielä 10. Ei. Tulee just niin sitten ne vuorot, jotka ei mahu siihen kyllähän se hyvältä kuulostaa, vaikka totta kai mummut ja papat jotkut sanoo, että kun ei saa nukuttua, kun se toisee niin kauheasti. 10. Niin se ei voi muuta sanoa, että voi. Ei se kolise sit, kun siellä kunnon seinä. No niin, siinä on positiivinen ajatus, että mummulla ja kokoille. Kyllä täytyy ihan oikeasti myöntää jääkiekko-ihmisenä. Mä oon tosiaan näitä Laapuriseuria, oli KV mukana viime vuonna, niin mä täytyy sanoa, että on kyllä äärettömän johdettu ja saatu tärkeä asia, että näillä junioreissa ollaan saatu mukaan. Tässä on ihan älytön määrä, mitä täällä käytetään. Vertaan näihin naapuriseuroihin taas. Mä aina vedän tämän naapuriseuroihin mukaan tähän, mutta nyt täytyy kyllä Harille hattua nostaa, että silloin se lähti remmiin mukaan. Niin mä sanoisin, että aina yksi kylähullu tarvitaan joka asia. Harilla on hienoja asioita ja visionääriä tuossa, että ei ilman Harria olisi kyllä tämmöiseen nousuun saatu tää seuraa. Mulla itsellä on yli 25 vuoden kokemus pelaamisesta ja junnuna ja miehenä ja sitten vähän valmennellutkin tuossa, niin kyllä mä tämän homman osaan, mutta fasiliteetit tarvitaan, että me päästään vielä paljon korkeammalle kaikissa kesäkäytöissä. Mä muun muassa 2010 valmensin Vahalammen Tampereella rullakentän suomenmestariksi, niin kyllä kesäkäyttö onnistuu ihan välittömästi, kun on vaan. Tänään kiellettiin se kesäkäyttö. Niin kyllä. Jani. Joo, ihan vaan noista junioreista vaan oma Oitsu 7 vuotta aloitti tänä vuonna ja 4V tyttö haluaisi, mutta yritetään ensin vähän pysyä, että jos se keväämällä päästään kiekkokoulun rinkiin. Se on Jussi, mikä sitä vetää, niin sanoi, että tuplaantui niin näiden 5-7-vuotiaiden määrä tänä vuonna. Että siellä on, ja siellä on halua, tiedän tuolta Eskarista ja muualta niin kuin lisää, että tavallaan tämä positiivisuus tarttuu niin kaikista pienemmistä ja ne haluaa kaikki mukaan. Mutta nyt mun täytyy lähteä. Joo. Puhutaan aikuisille miehille. Pelaksä? Sen verran kun puhuttiin noista mummuista ja aareista, niin sen verran voi kertoa, että jääkiekkoisessa strategiassa niin on tosiaan nyt nostettu esille myös tämä, että miten isovanhemmat lasten harrastuksiin mukaan ja tänne halleille myöskin. Ja sitten ihan puhutaan näistä kiekkovaareista taas entiset pelaajat entistä enemmän mukaan, koska ne käy hyvin helposti niin, että kun sä oot entinen huippupelaaja, jos ei sua tulla kysymään selkeästi ja pyydetä, niin sä et lähde hyökkämään itseesi. Ja täytyisi tavallaan, koska tämä väestörakenne muuttuu, niin meidän pitää pystyä valjastamaan mukaan vaikka
isovanhemmat välttämättä täällä liiku enää, mutta jos on mukana lastenlasten harrastuksessa, niin siitä ei voi olla pelkästään positiivista hyötyä pitkällä jälkeellä koko sen ihmisen kehittymisen prosessissa. Siihen täytyy sanoa, että kun mulla tyttären tytär kuustelee ja kai kuustelee tuolla Ylöjärvellä niin se hienoa käydä katsomaan, kun on sen verran pitkä matka, niin ei usein pääse. On tosi vielä käydä. Varmasti meillekin isovanhempia. Kyllä, herra. Mutta Salminen sanoi, että turha herrotella sitten tätä ryhmää. Täällä on tyttöjä. Joo, meidän tosiaan meillä on semmoinen kiltopoika tässä toiminnassa mukana kuin Hannu Salmi. Se on kaikkien niin kuin lasten esikuva. Ne puhuu tuolla Vilppulankosken koululla, kun Hannu käy pitää KPK:sta luentoa, että mä näin Hannu Salmen ja Hannu on siellä kotona onnistuttu kasvatuksessa kyllä, että on äärettömän hyvä kaveri ja siinä Hannu sitten kirjaili Kolin Ralli Suomella niin tekstiä teille, niin voitte lukea siinä, että mitä valmennuspäällikkö on mieltä, että noususuhdanteessa mennään. Hannu on itse pumpannut tähän nyt jo, onko se lähemmäs 10 vuotta ollut tässä nyt niin tosi aktiivisesti mukana. Väliin auttaa Hannua ja Tomi Meronen lähti auttaa mua ja sillä tää menee. Tää tulee nyt kun saataisiin sitä jonkunnäköistä hallihommaa eteenpäin. Ja niin kuin kaikki tiedetään, että ihmisistähän nämä asiat lähtee. Ja johtamisessa yleensäkin se, että jos sulla on innostuneita asiansa osaavia ihmisiä, niin siitä se tulos syntyy. Niitä kun tuetaan oikealla tavalla, niin sitten syntyy hyvää jälkeä, mutta ihmiset ne tekee ja niillä pitää olla sitä tunnetta mukana näissä jutuissa. Muuten nämä ei luista. Ja no niin monessa urheiluseurassa nähty, että kun se innostus loppuu ja lopahtaa, niin koko se seurankin toiminta lopahtaa. Ja se on meillä niin kuin iso haaste suomalaisessa urheilussa, millä me pidetään urheiluseurat pystyssä sen innostuksen osalta, motivoinnin osalta ja toki kun ikäluokat pienenee myöskin uusien harrastajien saamisen osalta. Ja nämä on isoja haasteita. Paitsu kommentoida. Ei oikeastaan kommenttia, mulla tuli vaan mieleen, kun mulla on, mä ostin KPK kausikortin tässä aikaisemmin ja nyt mä oon saanut KPK kausikortin lahjaksi. Niin mun on pakko nyt miettiä, että onko mä jäävi sitten, kun tulee äänestys. Jos tulee äänestys. Niin K-pakka, kun silloin kun mä virtaa kauheasti, niin sä voisit meidän kaikkien puolesta juridisesti sitten ottaa selvää sitä oikeastaan. Sitten hyvähän voi laittaa kiertämään, että jos saat jotain ilmatteeksi, niin antaa sen eteenpäin sille naapurin mummolle, kuka valittaa sitä kolinasta, niin me katsoo mikä kolisi. Mutta ei sanoista menkää kassan kautta ja laitatte 1 euron siitä kortista kaikki, niin sitten on sekin asia. Joo, päätetään tähän, kiitos ja otetaan pulloa ja kahvia ja sitten seurataan peliä ja päästetään muukin, niin koska kaikki tuotto menee junnuille, niin täytyy saada vajattua kahvia auki. Kiitoksia. Kiitos. Oli joo. Tää on aikaisemmin näin. Aina totta. Sekin vaatii sun.